Taxiflow taloushallintojärjestelmä. Tässä videossa perehdytään siihen, miten on mahdollista automatisoida palkkahallintaprosessit, kun on kyse erilaisesta taksiin liittyvästä datasta, tulee sitten mittarista, mitaksia, esimerkiksi Capmania ja Movittia. Mulla tässä demossa nyt on nämä valittuna ja käydään niitä läpi. Ulkoinen tunniste kuljettajille on sellainen, jolla kohdistetaan kuljettajaa sitten ulkoisen taloushallintojärjestelmään. Merkataan kuljettajalle tunnisteet, millä tunnistetaan kuljettaja aineistoista. Lisätään kuljettajalle provisioprosentti, paljonko maksetaan kuljettajalle palkkaa. Provisiomallina löytyy provisio, tuntipalkka tai kuukausipalkka. Aineiston sisäänluku onkin niin yksinkertaista. Drag and dropataan tiedostot sisään. Mulla ei ihan hirveästi rivejä on tässä demoaineistossa, mutta saadaan kiinni, että miten homma toimii. 42 riviä luettu sisään, 46 riviä yritettiin. Mulla tuo Capmanissa muutamat rivit virheellisiä puuttuvia tietoja, niin tässä saa ne kiinni, että miten ne on. Pääsee sitä aineistosta katsomaan. Järjestelmä taipuu myös ajoneuvojen kilometri- ja tuottoseurantaan. Mulla ei rekisterissä nyt autoja on, niin ilmoittaa myös sen, että autoja ei ole pystytty kohdistamaan. Täältä pääsee katsomaan sitten aineistosta. Aloitetaan duplikaatista. Eli järjestelmä tunnistaa mahdolliset duplikaatit eri järjestelmien välillä. Sama kuljettaja, 3 minuutin aloitusaika eri lähdejärjestelmissä. 3 minuutin aikaa pystyy säätämään asetusten takaa. Mutta käytännössä jos Movittiin ja Mitaksiin on päätynyt kumpaankin sama ajo, niin täältä on mahdollista poistaa. Ja jos näitä on enemmän, pystyy könttänä poistamaan toista järjestelmästä kaikki, tai yksitellen käydä kaikki läpi ja poistaa sitten, niin ei mene turhaa 2 kertaa samasta ajosta provisiota kuljettajalle. Järjestelmästä kun luodaan näillä tiedoilla jo maaliskuulta palkka-aineisto, mulla on asetettuna ProCountori ulkoiseksi järjestelmäksi tänne, niin järjestelmä tuottaa tällaisen ProCountorin sisälukutiedosta. Eroteltuna Capmanin ajot, Mitaksin ajot, Movitin ajot. Ja myös, että järjestelmä osaa myös laskea näistä ajoista käteiset pois. Eli käytännössä, jos kuljettajalla on ollut käteisajoja, niin tänne riveille tulee, että -1 vähennetään palkasta 37 € käteistä. Kuljettajien on myös mahdollista tuoda näitä käteisiä yritykselle, jolloin täältä kun merkataan käteistä tulleeksi Antti Aapiselle, tallennetaan, käydään luomassa uudestaan palkka-aineisto maaliskuulta. Noin, ladataan. Niin käteistilityksen erotukset on poistunut. Eli mahdollista myös tilittää nämä käteiset aikaisemmin kuljettajien toimesta. Sakkoja kanssa pystyy samasta paikasta lisäämään. Ne tulee samalla lailla tonne riveille, että jos kuljettaja on sakon, niin tätä kautta saa sen suoraan tonne palkka-aineistoon lisättyä. Asetusten takaa palkka-asetuksia on mahdollista säätää. Yleisissä provisioasetuksista löytyy asetus, että maksetaan kuljettajille sunnuntai- ja pyhäpäivisin erilaista provisiota. Tänne voi säätää itse miten haluaa. Laitetaan nyt vaikka näin provision korotus sellainen, että jos kuljettajalla on kuljettajan rekisteriin asetettu provision korotus päälle, niin jos kuljettajan ajot ylittää tietyn summan, niin pystytään maksamaan kuljettajalle korotettua provisiota. Tämä tämmöinen pikku porkkana mahdollistaa tällaiset jutut. Otetaan täältä esimerkiksi vaikka Mitaksi. Mitaksille pystyy säätämään ajoja. Tämä on Mitaksin ajoja. Tilinumerolla tulee selitteet riveille kuljettajille, mitä nämä ajot onkaan. Mahdollista myös tarkempaan säätämiseen. Voidaan käydä katsomassa aineistosta Mitaks maaliskuu. Niin täältä esimerkiksi tällaisia ajoja kuin UMP, UMC, tilausnumero. Niin voidaan erotella vaikka kummatkin asetusten taakse. Mitaks, lisää sääntö, tilausnumero, alkaa UMP ajot.
Voidaan päättää, että nämä menee kuljettajan provisiolla, jolloin vaan palkkariville tulee selitteeksi UMP-ajot. Vaihtoehtoisesti myös pystytään tehdä UMC-ajot. Näille vaikka lyödään korkeampi provisio 50 pinnasta. Tallennetaan aineisto, salkutiedoston luonti tuolta. Noin. Ja nyt kun tää aukeaa täältä, niin nähdään, että nyt ollaan eroteltu tripin ajoista. Mitaksin ajot on tämän verran, mutta mitä ei ole saatu kohdistettua sääntöjen perusteella. UMP-ajot ja UMC-ajot. Järjestelmässä on mahdollisuus myös palkka-asetusten takaa laittaa kuukausipalkkalaiselle kuljettajalle kyytejä, tuntipalkkalaiselle kyytejä sellaisia, että mistä maksetaan myös provisio. Eli jos normaalisti provisiota ei makseta, tätä kautta saadaan kiinni se. Että vastainen laittaa nyt vaikka samat UMC-säännöt kuin tuohon provisiosääntöihin ja asettaa rekisteristä Antti Aapisen tuntipalkkalaiseksi työntekijäksi, niin tämä pystyy maksaa provision kyseisistä kyydeistä. Ja huomiona järjestelmä on kehitysvaiheessa koko ajan. Uusia ominaisuuksia tulee jatkuvasti, integraatioita rakennetaan. Kysymyksiä saa laittaa. Kiitos.